Joo. Tänään asennetaan vähän takavaloa tänne. Uusi takavalo on nyt mulla tossa noin. Siihen mä laitoin liittimet kuntoon. Täältä pitäis vähän laittaa nää. Nyt vähän laitoin, mutta tommo vaihan vielä mustaksi. Ja sit tohon tulee punainen. Eikä tommonen. Koska mä äsken laitoin tohon punaista teippiä. Ilmanputsari on öljyttyy. Ja mitähän vielä? Tää nyt on uuden lipan mä käyn hakee Stormilta tossa varmaan huomenna menen sinne hakemaan sen. Ei oo enää CR-lippa, niin me istuu kunnolla. Kun tänne nyt jää tommonen typerä väli, niin mä en sitä jaksa enää. Mä käyn hakee kunnon mustan lipan siihen. Eikä jää noita reikiä enää, niin voi laittaa kilve uudetta tonne underiin. Ja sitten noit tarroja mä varmaan vähän vähennän tosta, katon mitä tarraa mä haluan laittaa sinne. Siinä on putki. Swingi. Vittu näyttää ihan mustalle tässä valossa. Mut sitä pitää kiilottaa vielä. Joo. Siinä on vilkkujen johot. Ne pitää laittaa taas kutistesukan sisään. Kun mä saan uudet vilkut, tulee postista, minivilkut. Siinä on tää uusi valo, niin ei enää helise. Voisin nyt laittaa tohon klipin sille mun vanhalle valolle. Niin tosiaan ääni vähän käheä, kun on siitepöly tai joku allergia tai flunssa. Täälläkin maalataan keskiöt. Lästettiin punaiseksi kyllä. Niin, haisee maalilla. Jos mä pysyn vaan täällä omassa kolossa vittu. Joo, noin kahvatkin on tulos mustat ASVn kahvat. Sitten vilkut vaihtuu eteen kans. Sitten noita mä vähän laittelen tässä vielä laittelen ja mitä tulee uudet bensaletkut, kullitetut pultit mulla on jo, ne pitää asentaa vielä. Täältä löytyy se kaasari. Sieltä löytyy keihini. Siinä on vähän 320 levyä. Joo. Mitähän vielä? Vanteetkin on kohta kiilutettu. Pitää vielä tuolla tahnalla vetää noin. Sitten tulee mustat spokat. Sitten mä noin pinnat vielä putsaan tosta. Joo. Mitkä ois mielipiteet tästä torstai-illasta? No aika tämmönen masentava. Joo, tää on tää perus. Niin ja sitten tulee meille, hänelle tulee Mikunin uusi semmonen joku. Niin, sillä on siis se, mutta sieltä tulee uusi tommonen kikkeli ruuvi, mutteri, joku tämmönen. Sitten mulle tulee toi lämpöanturi tonne uusi. Ja sitten tulee ekulaatikon uusi se kiinnike, paska. Niin ja sitten me teipataan keula kans ja noi palat mä kiilotan vielä tahnalla. Mä vähän tosta kokeilin, niin kiilotan ja vähän se, ei ne kyllä paljon. Sitten kokeillaan vähän, että miltä näyttää. Kohta jatkuu, jää. Juu, ne on nyt suojattu, ne laitetaan kiinni ja katsotaan miltä näyttää. Uusi yritys. Kyllä. Sehän toimii. Siinä on kilvevalo.
Pitäisikö maalaa mustaksi, ettei kilpinä? Juu, aloitetaan tätä vähän kaasarin kiillotusta, että tää tulee musta tää yläosa nyt tästä ja tää kohokammio kiillotetaan ainakin nyt. Sitten varmaan maalataan toi kansi nyt mustaksi tai kultaiseksi tai jotain. Pitää nyt katsoa mikä sopii parhaiten teemaan. Näin tämmönen PTV-välipäivitys Husqvarna SM 11 vuosman, eikö onko tää 11? Joo, 11. Toimii jälleen. Toimii kyllä. Vika oli tulpassa. Oli siinä siis kaikkea muutakin vikaa, mutta viimeinen vika oli sit se, että uusi tulppa vaihdettiin, niin siinä oli valmistusvirhe, oli vissiin kärkiväli liian niin iso. Niin sen takia se iski liekkiä putkista. Husqvarna lippalakki. Joo, mutta tässä nyt voidaan näyttää Mikuni vaikka esimerkkinä, tämä Mikuni. Tää pitää vielä laikalla kiillottaa, että tää on nyt vaan käsin vasta vedetty. Sitten siitäkin maalataan se kaasarin runko maalataan mustaksi ja kansi tulee punaisen metallipunaisen. Joo. Eikö tässä ollut joku juttu, että kun näkee 10-millisen lenkin tästä, mitähän mä saisin nyt... Eikö se siinä nyt näy? Ihan hyvin se kiiltää, joo. Näitä munkin kokoa. Okei, mä käyn hakee sen. Pitää niitä parista kohtaa vielä vähän. Noin pikkukoa. Joo, voin mä sitäkin. Mut ihan mistä mä aloitin? Aloitin mä 240 karkeudesta 2 tonnia asti ja sitten puuviilalaikalla ne rupee kiiltää ihan. Meni tässä varmaan kauanhan mä nyt tunnin varmaan kiillottelin. Tai vähän kauemmin. Mut nyt noikin on tossa vähän tommonen ottanut vähän hittiä, niin ne näkyy kun kiilottaa niin vielä paremmin. Semmoset joo. Semmoset tänään. Nähdään taas sitten runkkauskooste part 1700. Turpa kiinni. Ei mä olen vilkä. Mitä sä teet? Tiputan sähköjä paremmin. Nyt loppuu, hei hei!